Carvel on the beat. No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jonttu Veloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Mulla on aika namskis puhelin taustakuva. Joo, näin on. Se on aika juttu. Että joo. Mutta en kerro mikä se on, koska se ei kuulu teille. Ei edes M15 tai M16. Näin on vihdoin ja viime mä tein nämä video. Mun on pitänyt aikoin sitten tehdä nämä video, mutta ei mä oon tullut tehtyjä, mutta nyt tulee. Joo, se on aika namskis kuva, mitä mulla on taustakuva tällä hetkellä. Ollut jo syksystä saakka. Näin on. Ajatella syksystä saakka ollut taustakuva. En aio vissiin vaihtaa sitä ikinä. Muuta kuin ehkä ensi vuonna, en tiedä vielä. Katso nyt kuinka nopeasti mä kyllästyn siihen. Jos edes kyllästy. Voin sanoa, että se ei ole mikään artisti tai mitään muutakaan somejulkista, niin se on vaan tavallinen ihminen. Mutta joo. Joo. Mut joo, tää video taitaa olla nyt tässä. Se on moikka, moi.